Oikein paljon tervetuloa Minari Syysyn pariin. Täältä pelataan lisää Oblivionia ja jätin tänne tosiaan forttiin. Tai mikä tää linnakkeeseen. Hylätty linnakkeeseen tai jotain tällaista. Aika jatkaa eteenpäin. Katsotaan mitä vastaan tulee. Mulla on tuosta. Voisin kokeilla. Voisin kokeilla vähän sneakia. Sneak. Nice. Ehkä mä otan kuitenkin ihan vaan. Tämä ei mut ku hyökkäämään. Ei näitä nyt niin paljon ole, etteikö tää... Okei. Ui perhana. Vähän jos ottaa helttitemmiä olis. Cure Poison. Tuo on hyvä. Joo. Nice. Se oli siinä. Sitten luutataan. Tässä olisi vähän tuotetta. Se voisi vaikka myydä. Niinpä tietenkin. Iron Longsword. En voi ottaa sitä. Eiku hetki, mehän käytän heavy armor, joten se menee suoraan käyttöön. I've come across an unusual mace named Rock Shatter on the body of a Nord. The mace has sworn inscription on the haft reading to Maiva and proudly in honor of your union. I should hang onto this weapon, as I'm sure Maiva will want to know her late husband's fate. Täällä on steel armoria. Tehdään nyt mukaan niin, että mennään nyt tällaisella tupilla. Vähän parempaa armoria, joka on aina hyvä juttu. Joo, no täällä ei ole enää mitään. Yksi asia, jota mä oon vähän miettinyt, että pitäisi vaan asennella joku vähän modeja. Tai ei nyt modeja, mutta vähän tällaista performance stability modeja. Jotta tää peli ei kaatuisi. Tää ei se on vielä kaatuu, mutta tää on mahdollista, että tää kaatuu. Tai, no. Kyseessä on vanha peli. Tää käyttää mun 2K ramia. Joka on aika vähän. Sen pystyy sitten laittamaan kyllä 4 gigaa, joka sitten olisi hyväksi. Hyväksi tehoille. Otetaan tosta arvit. Repair hammer. Nennää kutittaa. Mut joo, se pitää varmaan kunhan ennen ensi kerran nauhoittelusessioita, niin ui perhana. Onko se ui, pääsenpäs. Mitäs täällä on? Varmasti jotain loottia. Tai ainakin on täällä jotain loottia, joo. Kultaa. Vähän myytävää. Nonni, sehän meni siinä. Mikä tää on? Tällainen. Wit Splinter. Rock Shatter. Joo. Mitäköhän mä tekisin? Tai mistä me hyötyy sen poikki, koska mä haluaisin nyt jotain pitää, jotta... No nuo ei nyt paljon maksa, niin ne voi varmaan. No niin, nyt pystyt liikkumaan.
Täällä ei varmaan enempää vihollisia ole, joten ei muuta kuin... Päränä. Mulla on siis täällä. Takaisin ylös. Juu. Aika lailla viime aikoina paljon Bethesdan pelejä tullut pelaa. Tai nyt Bethesdan pelejä se yksi on, mutta... Obsidian Entertainmentin Fallout New Vegas, niin siitä aloittelin pelaamaan. Ja ihan hyvä. Sen kerran vetänyt läpi. Ja se oli se edellinen kerta, kun pelasin, niin silloin se... Edellisellä kerralla, kun pelasin, sain tarinan läpi. NCR, mikä se nyt on. Niin heidän joukkoihin liittyy. Siinähän on tosi erilaisia tapoja pelata peliä läpi, että Yes Man on yksi House ja niin edespäin. Mutta joo, katsotaan miten tää hyppi nyt onnistuisi oikein. Okei. Nyt mulla on niinku pahoittelut tästä, mutta en osaa hypätä. Näin kyllä. Kyllä. Toivon, että täällä nyt pystyisi hyppäämään, koska mä haluaisin tuolla käydä. Okei. Taas tuosta. Ja näin. Pistän kun tallennusta tulemaan. Mikähän täällä on? Täällä on tuollasi. Okei. Mä voisin ottaa ihan vaan silloin suoriksi, tuossa ei ole enää mehuja. Tai miksi sitä nyt sanoisi? Okei, niin on. Mä oon käynyt täällä jo ilmeisesti, koska... Onko mä käynyt? Katsotaan tuota karttaa. Juu, on mä käynyt. Katsotaan, onko täällä mitään. Ei näköjään mitään, että tää on tyhjennetty. Ja tuosta pääsee sitten ulos Gold Coast ja... Joo, elikkä on. Eli tää on sitten tällä kertaa itse tyhjennetty koko paikka ja... Seuraavaksi niitä kaupunkiin, missä on seuraava Fighters Guildin tehtävät ja samalla voisi käydä vähän romua myymässä. Koska se olisi hyväksi. Ja varmaan tuun jonkin verran fast travelia käyttää, varsinkin jos on tosi pitkä matka. Mut jos niin. Mikäs se nyt oli homman nimi? Rumor Mages Guild. Mikäköhän se on se kaupunki, jossa piti käydä? Skingrathan se ei... Oliko se Sadin Hall? En tiedä, mutta mennään nyt sinne. Katsotaan. Katsotaan miten käy. Ollaanko oikeassa kylässä vai kuinka? Tais olla joo. Nyt en ihan tarkkaan muista. Örkit, ne ei oikein ole ystävällisiä. It's you. Hi. Have you ever spoken to Ganradel about Missä se? Tuolla on siis linna. Niin, jos on tällä puolella siltaa pitäisi olla sitten Fighters Guild. Käydään siellä nyt eka ottamassa tehtävän vasta, sen jälkeen lähdetään. It's you. Hi. Sitten sen jälkeen käydään myymässä romua. Joku näistä taloista. What? Ei mitään.
Onkohan mä nyt ihan oikealla suunnalla, vai onko se täällä? Toispuoli jokke. Ei, kuka se on? Flying in the sky, cliff racer fly so high, fly. And no air. Sellaista. Get out of my way before I have you slapped in irons. Sä oot vähän ilkeä tyyppi. Tuonkin liittyy yksi tehtävä, jonka mä voisin kyllä tehdä. I'm Eulaine Lervu, Yes, Castle woman. Mage. Perhaps you've been warned off me as a scandalous, blasphemous scoffer and cynic. The characterization is completely accurate. I despise the gods and those who bow before them. Selvä homma. Take care. Hetki, jutella What can I do for sulle vielä. you? Worship the Nine Divines, perhaps. Have they ever helped or harmed you? Of course not. Now worship a Daedra Lord and you get effects. Bad ones, of course, but clear and measurable effects. Tetros Shrines. The Azura Coven in the Gerals north of Cheydinhal. Nice folks. Nothing like the blood-drinking Daedra worshippers everyone raves about. A waste of time, of course, worshipping gods in the first place. But at least they're not raving lunatics. Aha. Sellainen. Pitääkö tutkimassa jossain vaiheessa? Briand Garana can talk her way out of anything. Of course, all she usually talks about is herself. Selvä homma. Sulla ei ole mitään kauhean tärkeää, mutta You seem far too nice to be one of Ulrich's men. What can I do for you? kerropas vähän juoruja. There are some quality books at Machnaz. Just don't catch him when he's in a bad mood. Selvä homma. Good day to you. Mutta edelleen etsimme sitä Fighters Guildia. Sen on pakko olla täällä. Jos toki mä voisin ottaa vaan karteen kahtoa sieltä, mutta tässähän se on. Toivottavasti vaan ollaan tultu oikein kaupunkiin, josta... Otembar. Fighter... Okei. Ei olisi pitänyt skipata, mutta... No. Kyllä tää taas olla oikein. Örkkiä ei tosi näy, olisiko täällä alakerrassa. Go ahead, please. Okei, sinäkään. What do you want? No, kerropa vähän kaupungista. I worked the arena in the Imperial City for a while. Got up to Gladiator, then took a powder. A guy could get hurt, you know. Juori. There are some quality books at Machnaz. Just don't catch him when he's in a bad mood. Selvä homma. Be seeing you. Mitäs sinä? What do you want? Kerro sekin juuri. I hope Otessa is taking care of herself. She's a gifted healer, and she spends all her time helping others. Okei. Good day. Tehdään kuule niin, että odotellaan tässä vaikka seuraava aamuun, niin sen pitäisi olla paikalla tämä Guildmaster. Juu, 13 minuuttia odoteltu. Vielä on aikaa. Onko se täällä? Toivottavasti. Keld of the Isles, guardian of the Fighters Guild. And how did I achieve that high rank, you ask? Patience, caution. Slow and steady wins the race, my father always said. Careless fighters get one last white shirt and a box. Not me. Selvä. Kerropas vähän kaupungista. I've settled down here. Nice place. Little slow, but it suits me. Burrs grow kosh as a bear sometimes, but I got thick skin. Doesn't bother me. Okei, eli me ollaan oikeassa paikassa. Pitäis vaan örkki löytää täältä jostain. Hello. The Emperor and his 3 sons dead, right under the noses Joo, of the selvä Imperial homma. Guard. It's a disgrace. I've heard others say the same.
poor Mihinköhän se on I hear mennyt? she is turning Chadenhall Täällä se yleensä inside out, pyörii. looking for her Tehdään husband. nyt tällainen homma, että tunti kerrallaan kunnes se ilmestyy. Toinen tunti. Siinä. You here looking for work, meet? Maybe you want a contract? Joo, kontrakti kiinnostaa. Suppose I've got something for you. We need a weapons shipment delivered to Desolate Mine. That's your job. Selvä homma. Kerro vähän kaupungista. This guild is going to hell in a hog cart. Look at what they give me. Useless. Selvä homma. Pystykö me liikkumaan? Move your Pystyn ass, onneksi. boot. Jotain sitten kauppahommiin. Ja kaupathan sijaitsi jossain päin. Mitäs sulla? Who? Why? Are you... Time is it? Pikkusen kännissä keskellä päivää, mutta eikä siinä. Juu, ihan nätti kaupunki kyllä, oikein vihreä ja se on keskiaikainen. Hei, tää on se varmaan jolta Stand saa clear. tehtävä. I'm sorry. No one except for Chadenhall City Guard are allowed inside this home. Due to outstanding fines owed to the city, Aldous Orthran's property has been seized and is now sealed until further notice. Good day. Ja. Ei antu tehtävää jostain syystä. Mutta minun kiinnostaisi niitä kaupat. I'm a Randall, living saint of Arkay, and the chapel's chief crusader against the wicked practice of necromancy. Selvä. Hei, kerropa tämä. Ever since Ulrich Leland took over the captain of the guard post, this city's gone downhill. It's getting almost scary to walk the streets. The guards have imposed new, ridiculously heavy fines for every infraction under the sun. They almost seem to make up laws just for charging fines. If you can't pay the fine, they can take your property away or toss you in the castle dungeons. Nothing we can do about it, really. If you're interested, go talk to Lavana Nadarin. She seems the most outspoken against Ulrich and his new fines. No niin, se tehtävä tuli saatua. Se tullaan tekemään jossain vaiheessa. Mutta nyt mä haluaisin vaan löytää ne se kaupat. No eiks tää oo oikein suunta? Tää oli ainakin sitä inniä sun muuta. Tällainen tässä on samalla, niin ihan että ei. I don't know you, and I don't care to know you. Ei tule onnettomuutta, että ollaan jääty kesken. Tai kuollaan ja sitten seuraava tällainen sun on missä on. Tässä löytyy kauppa. No. How are you? Jutella se on. Orba Grauzgash. We've got everything the adventurer needs. I'm an old adventurer myself, and I know what's wanted. Onko huhuja? That Ragnar seems a bit shady to me. He does a good job on the horses at the castle, though. Mitäs kaupungista? I'm retired from adventuring. But you might try the old mine they call Rickety Mine, out east, along the Blue Road. Another possibility in that direction might be Kemen. It's an old Aliad ruin. You might also look at Quickwater Cave to the north. I cleared it out, but I haven't been there in years. It might have new tenants. Nice. May I interest you in some of my fine wares? Noin. Ja niin. No tuota mä en voi myyä, mutta That's a good... nääkin vois kyllä myyä. Eihän näistä, kun en mä osaa potilaita You tehdä, drop- niin. Mutta eikä tos. Yksi juttu, mikä myös pystyy vähän hintoja nostamaan, niin
uudestaan näin, mutta... Otti se kyllä. You got a great... Että tuolta saa vähän parempia hintoja. That's a good price for a good... That seems a fair price. Ostinkohan me nyt? Thank you. Tein virheen. Onneksi tajusin tallentaa. I don't Joo. know you, and I don't care to know you. Olin sitten hänen tuotteitaan ostamassa. No, eipä siinä uudestaan. Kerropa vähän. Okei. Joo, kiitoksia Only noista. quality goods for sale here. What can I interest you in? Niinku oliks... Joo. Eiku... Joo, tää ei oo kuses... Eli me ilmeisesti myyn ihan oikeita tuotteita, voi hitto. En taas tajunnut. Luulin, että tää oli... You drive a hard bargain. Täällä on potion healing ja sun muuta, niitä voi pitää. Joo, turhaan latasin tuon savein, mutta... Tuolla tänne. You're trying to drive me out a bit? Sitten nuokin vaan ja... Okei, täällä on nämä. Noin. Sitten okei, on nää oikein. An excellent bargain. Silver. An excellent bargain. No niin, se on varmaan siinä. Thank you for your patronage. Yes. I'm through talking to you. Se kaivoshomma voitais kyllä tehdä ensi kerralla. Täällä on kaikenlaisia juttuja. Riketimaan kemeen. Joo. Mutta niin, mä haluan tuon tehdä. Seurataan kompassia. Hurry up before I change my mind. Jos kävis pikkusen uimassa. Hop. Tää vesi kyllä näyttää kyllä erittäin hyvältä. Vaikka nyt onkin aika simppeli, mutta kyllä tällaisessa niinku tykkäs uida. Kunnon tumman siniin. What? Ei mitään. Kyllä tässä talossa asuu. Käydäänpä juttelemassa. Se on tuolla ylhäällä. You seem far too nice to be one of Ulrich's men. What can I do for you? Fines. Oh, please, don't even get me started. That madman won't be satisfied until everyone in town is dead broke. Or in jail. What in oblivion is Ulrich doing with all that money anyway? I'm sure he's lining his pockets with the gold of the good citizens of Cheydinhall. Take my good friend Aldous Othran, for example. In the last month, he's been fined 6 times. 6! All for being drunk and disorderly. Have you ever gone past a guard barracks? When are they not drunk and disorderly? What kind of a stupid fine is that? Well, Aldous couldn't pay the last 2 fines, so they seized his home and threw him into the street until he could pay it. Bastards! Mikä count, emme tiedä. The Count? He could care less about our plight. As long as the roast suckling pig is delivered to his feast table, he's as happy as can be. Onko ketään, jota kiinnostaisi? Well, there's one man who seems to care. Garrus Durelian, the second in command of the guard. I hear he isn't happy with Ulrich.
I don't know what you can do for us in this situation. I mean, Ulrich is the captain after all. Perhaps you could speak to Garrus. You can find him roaming the county hall of the castle most of the time. Selvä homma. Kerropa sitä Aldous Othrinista. Poor fellow. You may be able to find him roaming the streets of Cheydinhall, probably drunk. Only a month ago he lost his wife. They were traveling the road from the Imperial City when a bandit raiding party struck. He barely escaped alive. Ever since then he's been drunk. Sure, he gets rowdy sometimes, but he's never hurt anyone. Kerro sitä Ulfrikista. I don't know where the Count found him, but I sure wish he'd send him back. He's a menace to this town. Juoria. Gonradhel sure does have a knack for training dogs. I've heard that she will train people as well, for a price. Selvä pelevä. Garrus may be our only hope. Käydään vielä siellä pikaisesti pyörähtämässä. Stand clear. Ja tällä kertaa mennään ihan vaan suoraan reittiä, koska ei oikein kiinnosta. Ei oikein kiinnosta lähteä kiertoreitteen. Kyllä siellähän se on. Hyppyminenhän on athletiksiin nostos, mutta se ei muistaakseni mulla ollut atletikki tai tuo majorina. Ja ainoastaan major skilleja kun käyttää, niin saa leveleitä. Että minoreilla nyt ei oikein ole mitään väliä. Se on täällä. Sinähän se oot. What do you want? Ulfric Leland. I can't say I'm prepared to speak to you about that. No telling who will end up finding out. Rahaa mulla on. Joo, selvä. Thank you. How kind. Mitäs nyt? It appears you've spoken to Levana. I know she sounds a bit like a raving madwoman, but she isn't far from the truth. Ulrich is definitely up to something. Every day, we take in exorbitant fines from the people. Where most of the money goes, I have a good idea. Ulrich keeps his quarters locked, but I've glimpsed inside. The things he has in there could never be purchased on a captain's salary. At first, I thought maybe he was from wealthy stock, but many of the goods have been delivered recently. I'd love to bring him to task in front of Count Indaris, but I dare not without a solid witness that will speak against him. Mitäs Levana? Honestly, she's never done anything to be fined or get in trouble. Yet. The person I'd love to bring in as a witness is Aldous Othrin. That is, if we could sober him up for 5 minutes. I haven't approached him myself, as Ulrich has eyes everywhere. However, he doesn't know you well enough yet to suspect anything. If you want to help, you need to get Aldous to agree to become a witness. Nothing else can be done. Selvä homma. You must locate Aldous. He's a dangerous. Ja niin se homma tehdään ensi kerralla. Ihan mukavaa taas pelata Oblivionia tai parin viikon tauon jälkeen. Ja tätä tullaan toki jatkamaan hyvin aktiivisesti tuon toisen pelailun eli Foreverin rinnalla. Ja oikein paljon kiitoksia katsot tämän videon. Nähdään ensin videossa. Tulee kun tulee tuttuun tyyliin ja se on moi moi. Moi.